aan het stomme ding. Ik heb daar zo met pijn. Oké, daar is een waar zo'n toepassing in. Rick, wait a minute. Where is it? That's the last thing I can do. Mä tarvin kyllä nyt junan. Joo. Matkustaa sillä ainakin. Moi. Mitä? Tyhjiä poliisiautoja. Mentiin ole läpi. Anteeks, Rick. Hui. Hui, mä näin. Hui. Oho. Drift yesterday. Tää on hienoa, että sakin on ihan musta. Ui! Täällä on mun Desert Eaglen. Tältä rannalta. Ui! Mä oon vähän liiankin lähellä räjähdyksestä. Mitä? Mut taidettiin justiin ampua kumipuhki. Joo, multa on ammuttu kumipuhki. Hui! Näyttää plattuvattoja rullallisesti. Mikä kumi on? Okei, no se on toi tossa. Ihan oikeesti. Kaksi palamiestä. Puolinto palamies. Ne tulivat tänne sankareina. He joutuivat kuolemaan. No hyvä justiin, että sulle tietä jätty sitten. Tää ei yhtään kolmea sylkiä tonne toiseen päähän vaan. Miksi kaikki ampuu täällä? Ui! Anteeks. Ihan oikeesti. Siellä missä on raiteita, siellä myös juna. Ihan oikeesti. Heti kun tulet vähän. Jos niin kuin olet vähänkin tietä niitä utsien ja
M16 ääntä kuuluu. Vaikka tässä jää M16, se on M4. Katsotaan nyt teki. Jack meni heti gangstereen juoksemassa tänne. Jee, ampukaa. Selvä. Mä oon ehkä vähän raivostunut. Ihan oikeesti. Noin. Sitä odotetaan vähän juuri. Totta kai se tulee tästä. Hei, otetaan sieltä. Juustu. No hyvä. Siis niinku toi elämä niinku spavnas tonne ihan loppuun asti. Joo. Kaksi räjähtänyt poliisiota vierekkäin. Mä niin kuin SMG. Mä haluan sitä vaihtaa mikro SMG. Siis ihan oikeesti. Nyt on ärsyttävänä. Hyvä. Äkkiä vaan pois täältä. Poimiaisesta. Thank you.
se on hyvä koko. Let's get out of here. Miten tähän? Hän niinku ampuu junaa. Siis kuinka tyhmin luulee olevansa? Siis ne ampuu junaa. Ja ne luulee, että se juna menee mukaan rikki siitä. Oho, anteeksi. Oho, anteeksi. Se on lensi siinä kyykystä. Täällä on vain nää kaksi korotua. Yritän saada niin kovaa niin kuin mahdollista. Ei vielä tärjäsi. Kyllä kohta rupeaa tärisemään. Se näkyy sitten seuraavassa osassa. Okei, no nyt on seuraava. Ei. Veden pohjasta näkyvä. Kättä ei näy tässä kunnolla. Se on tossa näkyy. Ja näin päättyy tämä jatko.